taskulamppujen kanssa tullaan, että mä en voi mitään, mä jäin tähän. Apua! Tenho Pro -paidat tarjoaa Print Motor. Hanki omasi, linkki alhaalla. Morjesta porukka, mitä menee. Mun nimi on Tenho ja tervetuloa maailman kauheimpien kilometrien pariin, eli The Beware. Vai pelkkä Beware. Whatever, minä en tiedä, mutta kyseessä on kuitenkin peli, missä ajetaan autolla karkuun randomisti, tai mä en tiedä tuleeko se randomisti, mutta joku tulee kuitenkin sun perään. Jos se saa sut kiinni, jos se suistaa sut tieltä, sieltä juoksee joukko äijiä, jotka tulee tappaa sut. Pannaan tuosta valo päälle ja ruvetaan sitten vähän miettimään, että mihin suuntaan me lähettäis. Siellä tulee olemaan, mistä nämä kaverit lähtee yleensä perään, niin siellä on semmoinen switchi, mitä pitäisi pystyä mahdollisesti ehkä painamaan. Mutta pystytäänkö sitä painamaan, niin sitä minä en tiedä. Mutta lähdetään tosiaan kruisailemaan. Peli on tosiaan sitten niin demon alfa-uros, jotta ei voi olettaa yhtään mitään. Tämä ei taho pyöriäkään. Paikkapaikoin tämä pätkii ihan saakelisti. Muuten tämä toimii muutamalla saralla freimillä ja sitten taas yhtäkkiä laskee 30 ja kaikkia ihan sekopäistä. Mutta tosiaan, niin täällä on jotain kamalaa tapahtunut. Niin kuin näette, täällä on asuntovaunuja ihan helvetistä. Aivan tulee duunit mieleen. Asuntovaunuja on niin paljon. Mä en ole tätä oikeastaan löytänyt vielä mitään muuta kuin asuntovaunuja ja semmoisen padon. Mutta katsotaan, jos tänään löydettäisiin jotain muutakin. Elikkä mennään tosta tonne päin. Wow, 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 wow. Peli on erittäin tumma. Tää on oikeastaan ihan saakeli pimeä. Mutta ruvetaan tutkimaan vähän, jotta mitä tässä tapahtuu, mitenkä täällä sitä auto kulkee vielä kaiken lisäksi aika lujaa. Elikkä tämän mestan mä oon löytänyt. No niin, sieltä lähtee toverit meikäläisen perään. Elikkä tuolla pihassa on switch. Semmonen boksi, mitä pitäisi pystyä pääsemään painamaan. Mutta miten me sinne päästään, koska jos noi tyypit saa mut kiinni, ne teilaa mut välittömästi. Ja mä oon sitten kuollut saman tien. Ne tulee hakkaamaan, se tulee kolme semmoista tosi ikävän näköistä kaveria autosta pihalle ja ne tulee mut tappamaan. Tässä joutuu helposti jonkin suohon, esimerkiksi tuosta kun ajat eteenpäin, on ajanut siitä vain ylitte, olisit päätynyt suolle ja sinne jää sitten auto kiinni. Ja sitten nämä kaverit tulee hakemaan sut. Elikkä todella semmonen aggressiivisen oloinen peli. Karkuun vaan pitää ajaa ihan saakelin lujaa. Ei. Tässä löytää seuraava risteys varmaankin, hitto kun ne tulee jo lähelle. Jos oikeelle päin suotano! Ei näin! Ui, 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 ui. Huh. Ehkä mä pääsen karkuun. Ehkä. Huh. Okei. Mä olin jo ihan varma, että mun auto lopetti toiminnan, koska se yhtäkkiä vain niin kuin jotenkin nyypähti koko auto tohon. Saakeli. Pääsin kuitenkin vielä liikenteen. Uis! Siis täällä on niinku älyttömän... Noni, pysykää siinä. Mä menen tänne. Mihin tästä pääsee? Okei, tässä on tämmönen niinku älityylinen. Pääskö täältä sinne padolle, mistä noi jätkät lähti, tai sinne? Vittu, kun jää kiinni joka paino. Ui, ui! Okei. Toveri tulee sieltä. Aika. Ei. Mutta on ihan hanurissa kiinni. Mä pääsen tästä vielä, okei, mä pääsin siitä. Woo! Siistiä. Ainakaan vielä ei peruutuspeilissä näy. Siis musta tuntuu, että tää auto on niin nyt jotenkin todella hajalla, koska... tää tuntuu, että tää tekee ihan omiaansa. Välillä toimii, välillä ei. Kauheen pauket ja rätinä kuuluu jostain suunnasta tätä autoa. Tää lähtee niin heti älyttömään luisuun, kun koskee jarruun.
Että jotain on nyt hajalla tästä. Ihan varmasti, saatana! Wow, okei, sieltä ne on tulossa. Okei, pakko yrittää päästä painamaan sitä switchiä. Mistä hitosta mä sen löydän? Mä oon nyt jossain niin kaukana jotain. Mulla ei ole mitään hajuakaan, missä se paikka voisi enää olla. Mä lähden menemään tästä oikealle, koska mä uskon, että se voisi olla täällä päin jossain. Jeesus, mun tässä on saada hukattua noi kaverit johonkin. Mutta mä en tiedä, mihin mä ne hukkaan. Ne on niin perässäkin, ne on niin iholla tuossa tulee, ettei niinku mitään tietoa. Okei. Ehkä tänne päin. Siis peli-ideana on kyllä tuntuu siis, että jos tästä joskus tulisi jotain. Odotan kovasti, että tästä ehkä tulisi jotain. Niin ideana kyllä aivan loistava. Tämmöstä ei ole kukaan tehnyt. Ja pistä tosiaan linkin demoon, että pääsitte itsekin kokeilemaan. Tää on ihan hauska. Olikaan tämän demon koko 1.1 gigaa tai jotain semmoista, että ei tarvitse mitenkään Sotono! Nyt kyllä... Fuck! Ei vittu, mä pääsin sit irti! Sotono! Ne on tulossa sieltä, nyt nopeesti! Nyt mulla on chanssi, mutta nyt mulla ei ole mitään hajoa, mihin mun pitää mennä. Ei siellä jo auton valot näkyy. Ei hyvä. Tästä vasemmalle käänny saatanan paska. Nyt mä oon jossain sillalla. Mä oon ihan niinku semmois paikoissa, missä mä en oo ikinä ennemmin käynyt. Siis mä oon tätä 2 kertaa kokeillut ennen kuin mä oon nauhoittanut tästä videoa. Että mä vähän tiedän, mistä mä edes puhun. Vaikka en mä tiedä vieläkään, mistä mä puhun. Mutta se, että edes nappulat on jotenkuten hanskassa. Että sä ajat tähän autoon valot päälle. Mut täytyy sanoa, että kyllä niinku... Fiilis tässä on kyllä aivan uskomattoman hieno. Mä menen tosta vasurille. Vittu kun on lähellä, en mä pääse sitä vasurille ennen kuin ne tulee. Damn boy, ne on ihan puskurissa nyt. Oh! Menoksi! Sano Anni Lenoksi. Noni. Okei, mä oon jossain vähän isommalla tiellä. Tuntuu, että täällä on jotain mutaa tai jotain semmoista, tää luistaa niin herran jumala lujaa. Okei. Pakkia. Nyt mä yritän mennä siihen pikkutielle, mikä kääntyy sinne niin kuin tästä suunnasta, kun tullaan niin oikealle. Vittu, ne ei saa mua kiinni. Mun täytyy vain löytää se mesta, missä ne hengailee, tai se. Mutta kun mä oon nyt ihan hiton eksyksissä, ja nyt mä oon ihan hiton metässä. Hoi, mä pääsin irti sieltä. Elikkä mä ajattelin mennä tonne. Jeesus, come on, mitä täällä on? Täällä on umpikuja, ei oo, kyllä täällä on tie. Täällä menee tie, joku tie menee täällä. Okei, mä en ole vielä kuollut. Täällä on taloja, mitä hittoa? Okei, nyt ne pikkusen jäi ton, ei ne jäänyt, ei. Kyllä ne tulee sieltä yhtä samanlaisella forssilla kuin aina ennenkin. Ei ne jäänyt sinne tippaakaan. Oh damn. Mitäs jos saada ne toverit vaan jotenkin hukattua johonkin? Mihin mä meen? Ei saatana! Okei. Mä en tiedä yhtään, missä mä olen. Mun olisi pitänyt pitää vähän teitä mielessä, että mä lähden samaan suuntaan takaisin, että mä käyn ne eksyttäis johonkin ja lähden samaan suuntaan takaisin. Mut ei. Nyt mä oon niinku jossain. Musta tuntuu, että auto kai vaihda enää vaihdetta suuremmin. Missä tie on? Mä todellakin olen tiellä. Nyt... Mä en tiedä vaan, mihin suuntaan mä lähtisin. Ei, näin! Okei. Toverit vei, mitään ei voinut. Elikkä me ollaan täällä samoilla mestoilla. Kokeillaan vielä toisen kerran. Tästä nyt ei kyllä pelattavaa, niin kuin siis täytyy sanoa, että ei kauhean pitkäksi aikaa tästä ei iloa ole.
varsinkin kun tää on niin älyttömän hämärä, niin tää niinku... Mutta tosiaan ihan hauskan tuntunen idea on kyllä pelissä, että se on semmoinen viihdytystä 15 minuutiksi noin suurin piirtein. Elikkäs. Nyt mennään, yritetään mennä vaan nyt jotenkuten sinne padolle ensiksi, mistä ne lähtee perään. Sitten kokeillaan lähteä siitä. En tiedä. Kun tää mun auto nyt ei vaan luistaisi joka puolella. Katokaa, siellä ne sijat juoksee auto, näkee ikkunasta. Vitsi kun sais tähän johonkin verrattuna, ne on heti kun sä meet ohi, niin ne on heti tossa. Voi Venäjä! Ja kun tää auto ei oikeesti... Tää auto ei oikeesti kulje. Sitä pitäisi kulkea huomattavasti lujempaa. Jos mä saisin heitettyä täällä vaan oikeesti vastapalloon jossain... Elikkä nyt mun tää kääntyä yhden kerran oikeelle. Jos mä kierrän tuolta heille, täältä jostain pihasta. Ei jumalauta, täällä oli näin paljon vettä. Jättä! Nyt pian rupee taskulamput väläkkymään, tai sitten... Joo, siellähän ne on. Voi vittu, ja taskulampuja kanssa tullaan, että mä en voi mitään, mä jäin tähän. Apua! Ai. Se ensimmäisellä ajolla meni enemmän putkeen kuin nyt. Mutta mä ajattelin, että kun siinä oli se auto ja siinä oli se asuntovaunu, että siinä on jotain, mitä pääsee kiertämään. Mutta ei, ne olikin siellä uponnusena jonkin suohon. Elikkä sitä reittiä ei voida todellakaan mennä. Tai voidaan mennä, hei joo, sinne vasemmalle kääntyä siitä. Mutta sitten, että kuinka sieltä tullaan sitten takaisin ja takaisin, heitetäänkö vaan ukandat niin kuin in your face ja tullaan päin. Ja sitten jotenkin sitä kautta niin kuin lähdetään hommaa viemään eteenpäin. Yritetään päästä sinne toverien majapaikalle. Mä en todellakaan tiedä. Tosi hauskan tuntuneen kyllä peli. Oi. Noniin. Ne lähtee siis aina samasta paikasta, eli ne ei tuu randomisti, vaan ne lähtee aina samasta paikasta. Mä oon luullut, että ne tulee randomisti, tai ymmärsin, kun luin pelin jotain kontenttisysteemiä, niin ymmärsin, että ne tulee randomisti, mutta ne ei nähtävästi nyt sitten tulekaan randomisti. Juoksi tossa pupu vai mikä tossa juoksi tossa tiellä? Elikkä mennään tästä nyt sitten, missä se teeristö, jos tulee, se tulee tässä. Eli mennään nyt tänne vasemmalle päin vielä. Tossa on toi, mihinkä viimeksi juututtiin jonkin mutaan. Aivan, täällä on moni muukin juuttunut mutaan. Onkohan nämä samat kaverit käynyt hakee sitten kaikki. Pitäisikään mun vain kylmä rauhallisesti heittää tässä ukandat. Tässä tulee risteys, niin... Tässä tehdä tämmönen temppu. Lähtee vastaan. Haistakaa vittu. Jääkää sinne. Okei, nyt lähdetään takaisin alujaan. Ei, niitten auto on aivan ylivoimaisen nopea. Nyt sitten kun mä missaisin sitä risteystä, missä mun pitäis mennä, tai jottei kävisi mitenkään tällain. Se on tossa se tie. Mutta kun mä oon täällä jossain puitten välissä, tutenhon kestäviä puita, ei. Mene sinne nyt vaan, kiitos. Thank God, okei, ne on ihan puskuressakin. Ihan mielettömän hankala nyt päästä tonne sitten. Wow, älä luista enempää. Onkohan tää oikea suunta? Kai tää on oikea suunta. Shit. Okei, täällä näkyy valoja, elikkä sen mestan on siis pakko olla täällä. Vittu! Meikäläistä tullaan hakemaan luultavasti aika nopsaa. Mut ne
pukittaa tuolla omassa autossansa. Ei ne mulle mitään voi. Hei, ne ei näe mua täältä. Hei, tää meni hyvin. Tää meni todella, todella, todella hyvin. Okei. Mutta mäkään en pääse tästä mihinkään, koska mikään ei auta. Niitten autossa on vähän tyhjäkäynnin kanssa jotakin ongelmaa. Ne ei pääse tänne, niitten oma auto on tuossa edessä parkissa. Ja mun auto on katollansa. Tämähän oli helppo. Pystyn mistään nappulasta. Jaa, mä saan lasinpyyhkiä jostain nappulasta päälle. Siistiä, mä en tiedä, että tässä on semmonenkin ominaisuus. Erittäin coolia. Okei. Okei. Se on nää rikki. Alusta. Niin onks tässä mitään tota niin... Headlightset guusta. Vipers D:stä. Okei. Mut pitäis saada pitkäkin valot jostain, mut ei saa. Okei, auttaiskaan noi Vipers tähän näkyvyyteen mitenkään, mä veikkaan, että ei. Ja ainakaan siis tunnu vieläkään yhtään siltä, että auttais. Mä haluaisin kyllä nähdä hyvin kipeästi, että millainen auto mulla on. Mut täällä ainakaan toistaiseksi ei saada vettä, niin en varmastikaan tarvitse noita Vipersseja mihinkään. Shit, kuinkahan mun kannattaisi lähteä yrittää päästä sinne? Jos menisin... Mä en tiedä, mitä mä tekisin nyt. Jos tota niin... Se äskeinen suunnitelma olisi voinut onnistua, mutta kun mä menin siitä, kun se risteys tuli niin nopeasti, niin tämä auto lähti niin älyttömään luisuun, niin mä menetin kontrollia ja jouduin sinne puitten väliin johonkin. Jesus. Tää on niin takapainoiset jarrut tässä VG:ssä, että kosket jarrunappulaa, niin se on saman tien, eikä ei melkein, vaan se on heti poikittain. Mitäs jos mä meen tästä risteyksestä, tästä pikkutien risteyksessä, mikä tulee tästä, meen tästä vasurille. Jumalauta, mä meen tänne, okei. Katsotaas, mitä täältä löytyy. Jos täältä löytyisi tie, tonne. Okei, tää oli hyvä tie. Täällä ei pysy niinku tiellä ollenkaan. Nyt äkkiä näköinen motherfuckerit tulos sieltä. Okei, siis tää on vaikea tie ajaa. Täällähän ei tahdo pysyä niinku tiellä ollenkaan. Missä helvetissä mä olen? Okei. Mene. Go. Pysy rasassa. Älä saatana tee nyt mitään tyhmää. Okei. Jos mä seuraavan risteyksen löydän, mä menen siitä oikealle saman tien. Mitä vittuja tuolla oli? Okei, siis täällä on paljon muutakin kuin toi autolastillinen lampuilla kulkevia häiskiä. Siis mä en löydä yhtäkään tienpäätä tätä mihinkään. Okei. On tossa. Menkää jo. Okei, mun tässä vaan löytää jostain joku pakotie. Joku seuraava risteys johonkin. Ja nopeesti. Nimittäin nyt ollaan taas niin kaukana siitä mestasta, minkä pitäisi oikeasti päästä. Että mä en tiedä. Okei, täältä ainakin pääsee nyt oikealle päin. Niin kuin mä halusinkin. Tästä pitäisi löytää lisää oikealle päin teitä, mutta ei tää kaartaa vain vasemmalle. Tää menee jostain todella rajamailta. Shit. Tossa olisi ollut tienpää. Mitenhän mä nyt sitä nähdään? Kierrän ton puun tosta. Okei, mä lähden tonne. Jos tästä pääsis johonkin.
olisi kyllä hito hyvä, jos ne saisi eksytettyä edes hetkeksi, että pystyisi vähän keräämään ajatuksiansa. Mutta kun ei, ne on niin puskurissa kiinni koko ajan, että tässä ei ole niin kuin aikaa semmoista. Tässä ei ole aikaa miettiä, että mihin menee. Mennään tuonne. Hitto, kun nyt ei vain menisi tuonne pellolle liika syvälle. Nimittäin sitten kun pamahtaa tuonne pellolle, niin se on sitten aika lailla siinä. Sitten ei voi vaan mitään. Holy moly. No niin, täältä näin. Minä nimessä ei saa takertua noihin puihin. Jesus. Mene nyt helvettiin siitä. Mutta ei niilläkään toi auto taho oikein. Miten sä lykkäät mua, kun... Jäis! Päästä irti! No niin. Ainakin mä sain päästettyä sen nyt ohi, että tos kun oikein kunnolla. Mennyt helvettiin siitä. Et pois sitä edestä nyt. Hopi. Vittu kun ne lykkää mut tonne pellolle, niin sitten mä oon tilanteessa. Mä tää päästä nyt vain tästä jotenkin takaisin johonkin isommalle tielle kuin tänne peltotielle. Tää peltotie ei ole oikeestikaan nyt hyvä mesta. Koska tänne on niin vaarassa jäädä kiinni. Ja sitten kun täällä ei näe mitään. Oikeesti mä en näe mitään, mutta täytyy sanoa se on suoraan. Vittuu! Nyt mennään ennen kuin äijät tulee autosta ulos. Wuu! Kiitos! Okei. Toivottavasti ne jäi hetkeksi aikaa edes johonkin kiinni. Ei jäänyt todellakaan. Siellähän ne tulee. Okei. Mihin? Missä helvetissä mä olen? Nyt pitää päästä nopeasti tielle takaisin. Tää hyppii tää auto nyt täällä. Siis mä oon jossain niin peltotiellä nyt, että nyt ei niinku... Ei tahdo edes nähdä enää mitään, kun tää auto hyppii niinku niin lujaa. Ja ihan täpöllä mettää ja... Ei mennyt katollensa. Okei. Vielä ollaan... Back in the game. Mennään tosta tonne. Josko vaan pääsee. Ei, nyt ne rupee tulee autosta pihalle. Nyt nopeesti auto, kulje! Okei, siellä taskulamput ja väläkkyy äijät rupes tulemaan autoista pihalle. Pääsi sentäs vielä irti. Oh shit! Nyt noin lasinpyyhkiä pois, mä en näe niittenkään takia enää mitään. Ei jumalauta! Tää vaan luistelee ja luistelee niin pahasti, että... Tää menee ihan kuinka sattuu. Mennään tosta vasurille. Okei, asfalttitie. Okei, asfalttitie on niinku hyvä merkki. Mutta mä en tiedä, onko tää suunta yhtäkään oikea. Nyt mä tiedän, missä mä olen. Jumalauta. Nyt mä lähden menemään takaisin, niin se tulee täällä se mesta. Mutta nyt pitää sitten katsoa vain, että... Mä jatkan tästä tänne. Ja tänne. Älä nyt luista sinne, saatana romu. Pitää vain yrittää... Mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin. Päästäänkö mä noin ohi? Se nimittäin tulee nyt tuolla edessäpäin se mesta. Koska nyt ei saa käydä niin, että se lykkää mut siitä sinne johonkin hevon humppaan. Kuinka sattuu? Missä reikä on? Mistä sinne pääsee? Okei, sinne ei siis pääsekö täältä mistään? Elikkä sinne pitää löytää joku toinen alternative reitti, vai hä? Ne jätkät tuli tosta, mutta ne on lyönyt portin kiinni. Voi jumalauta. Oh my god. Nyt meikäläistä kyllä viedään niinku pässiä narusta. Mä yritän vetää seuraavasta oikeelle. Siis mä luulen, että se portti aukee, kun ajaa sitä autolla pihalle, mutta ei, siinä on käynyt joku niitten kätyri lyömässä kiinni. Ja nyt ollaankin tilanteessa sitten, että meidän pitää ihan oikeastikin löytää reitti tonne sisälle. Auteen. Mihinkä se hävisi? Eikö se on tossa ihan takakulmassakin? Kiinni. Elikkä mennään tähän suuntaan. Mutta käsijarrukin on oikein niinku super helpful.
Sillä niinku viimeistä se spinnaa oikein huolella. Tässä pitää niinku niin varovasti ajaa, siis oikeesti täytyy sanoa, että on kyllä aika hauska kokemus tämmönen peli. Ei oo kyllä, en oo ikinä ennemmin tämmöstä pelannut. Mutta on kyllä niinku... Jumalauta! Okei. Pahan vittu ne lasinpyyhkiä päälle, Urpo. Okei, tosta olisi voinut päästä, mutta mä en usko siltikään. Olisiko tosta voinut päästä? Mä en usko siihenkään. Ehkä mun olisi kannattanut vaan uskoa. Koska nyt mulla ei mitään tietoa, mihin mä olen menossa. Hei, katokaas. Look what I found! Okei. Menin täältä jostain. Mitä nyt vain päästä sinne? Älä nyt vittu ole poikittain paskiaan. Sais muuttaa pikkuhiljaa daylightiksi täällä. Mä en tiedä muuttuuko se. Onks tää vaan yötä koko ajan? Ainakin siinä oli joku daylight-asetus siinä. Siinä... Mä jo hetken meinasin sanoa, että ne ei perkele seuraa mua nyt, mutta kyllä ne seuraa jo, sieltä tullaan. Ihan täysillä. Kuin pitkä tää tie on ja mihin tää tie menee? Täällä on taloja ihan pirusti. Mennään tonne päin. Okei. Mitähän täältä? Nyt ne oli oikein pitkä päälle. Ne tulee oikein kunnolla sieltä nyt. Asfalttitiellä ollaan, joo. Ehkäpä. En mä tiedä, onko tää asfalttia. Mother of God, älä jumalauta pyörähdä tässä kohtaa näin. Nyt pitäisi jo kovasti lyödä ykköstä silmään menoksi. Näin. Okei. Mihin suuntaan? Tähän suuntaan? Tohon suuntaan? En tiedä. Missä nyt ollaan? Mennäänkö tänne? Ei, nyt on taas puskurissa tosi pahasti kiinni. Ei vittu. Mut on kyllä. Hauskaa. Oi. Jesus Christ. Jos tästä menis nyt vaan sit suoraan. Siis miten mä oon taas jossain hiton pelto teillä? Äsken mä olin siellä talojen lähettyvillä ja siellä. Ja nyt mä oon taas jossain ihan en tiedä. Okei, täällä on ainakin yksi talo. Täällä näkyy aitaa. Toi aita on ihan hyvä merkki siinä mielessä, että... Siinähän on aitaa siinä mestan ympärillä. Mut se, että miten, mistä mä voin päästä sinne, mihin mun pitää mennä. Antaa nyt toverian siinä vaan kuovitella omiansa. Okei, mä lähden menemään tuohon suuntaan. En tiedä, mitä täällä on. Täällä on taloja, pirusti taloja, todella paljon taloja, ahtaita teitä. No way, Jose, en tiedä kyllä yhtään mihinkä ja mitä. Mut mä veikkaan, että ne saa mut aika pian nyt kiinni ja sitten on henki pois. Ei mulla ole niinku mitään jakoja tässä. Pitäis olla jonkinmoinen kartta, mutta... Oh my god, kukot on siellä? Oh shit! Sieltä ne tulee. En mä voi mitään. Mä en voi yksinkertaisesti mitään, jos en mä nyt nopeasti pääse jollekin hiton tielle. Ei. Nyt. Kaasua. Kaasua, Veijo! Okei, mutta se oli siinä. Kiitoksia jälleen kertaan, että mukana tsiikaamassa videoon.
Kokeilkaa itsekin tätä Beware. Ihan hauskanoloinen peli, hauskan tuntuinen peli tosiaankin. Ja demoversio vasta, tai siis mä nyt sanoisin, että se on alfojen alfa ja ulfojen ulfo ja peettojen peetta ja jotain semmoista, mitä ei vielä voi sanoa lähellekään valmiiksi. Mutta ihan hauskat fiilikset ja värinät saa kyllä kyseisestä pelistä. Ja näin. Muistakaa tilata kanava, lisää paskapelejä tulee taas, kun niitä tulee. I'm out. Moi.